Mennään ylös. Eikö mennään ylös, niin sitten vai? Miten tästä? Siis mä en tiedä, mennä kumpaa tarkoitin. Siis ylhäältä ulkoa tästä. Okei. Eikö sitten tuolta hakee se 50? No, katsotaan. Katsotaan, pistä päälle sinne. Pääseekö sitä? Laukku. Ja onko laukku pääseekö? Njau, tääkin on yhdenlainen tämmönen seikkailurata. Noin, ja vielä lapsikin mukaan. No niin, sanotko Pini? Kiitos, Särkänniemi Rannike. Kiitos. Moi moi. Ja hän oli 5. Saiko nekin tässä? Kyllä, joo, heikkaleita näyttämään. Joo, löytyy. Murut. Kumpaan käteen? Niin, kelloni oikeeseen käteen. Tuossa tuo henkkari. Joo, kiitos. Kiitos. Tukapussit seuraavaksi tähän. Tälle on tulossa. Haluatko se vasempaan käteen vai? Joo. Kiitos. Sitten annataan kun syödä sinne käsiin. Noin, kiitos. Kello on nyt 12 minuuttia vaille. Kiitos paljon. Ja kiitos ja hyvää syntymäpäivää Särkänniemelle. Kiitoksia. Tuolta pääsee sinne, jos te haluatte sinne ulos ja eikä voisi käydä siinä. Mulla laittaa sun reppuun tänne. Ja niin. Ei tarvitse ottaa pois selästä. Tänään meillä Särkänniemi-päivä. Särkänniemi täyttää tänä vuonna, eli vuonna 2025, 50 vuotta. Eli 75 vuonna on Särkänniemi avannut ovensa. Se oli varmaan toukokuuta, koska nyt toukokuussa vuonna 2025 kaikki me, minä esimerkiksi, jotka täyttävät 50 vuotta, saavat ilmaisen tämän Särkänniemi-päivän rannekkeen toukokuun ajan. Ja tänään on toisiksi viimeinen päivä toukokuuta, eikö moneksi? Kolmanneksi, toisiksi viimeinen. 30 päivää. 30. päivä, elikkä... Tässä on se drifti. Elikkä no niin, se on tässä kohtaa. Joo. Niin päätimme lähteä nyt vielä käymään Särkänniemessä toukokuun aikana, että voimme hyödyntää tämän 50 vuotta täyttävien etuuden. Eli siinä se nyt on 50-vuotisranneke, joten hyvää syntymäpäivää Särkänniemi ja hyvää syntymäpäivää minä vielä tänä vuonna. Ja nyt sitten katsellaan minkälainen on Särkänniemi 50 vuotta tänä päivänä. Tässä on ensimmäinen uusi laite, Drift. Ui, kato, tollainen kapu menee kahva edellä. Näytä ensin siitä se. Sua ei ollut vielä mitattu, Juu, niin ei käymään vielä siellä. Sitten ei tarvii loppupäivänä enää mittaa. No niin, se on näppärä. Jes, saan sen yli 120 senttiä. Ja siitä. Jes, kiitos. No niin, me vaan valitsee meille, niin mä laitan nämä meidän tavarat tähän siksi. Moikka kapu! Jaha, siihen Aurora meni. Se. Mä en tiedä, tuleeko ne itsestään vai pitääkö ne vetää siitä. Kyllä ne vissiin voi itse vetää sieltä alas. Haluatko sä itse vetää kahvasta vai vedänkö mä? Ha? Sä vedät. Okei. Okay. No niin, nyt lähdetään. Sit sä voit kohta, älä ihan heti vedä. Sitten kun täällä on vähän tullut vauhtia, niin... Sen auton saa luisua vetämällä sillä penkkien välisestä kahvasta. Ja muista, tähän pitää kädet ja jalat aina auton sisäpuolella. No niin, nyt sä voit kokeilla vetää. Vedä vaan. Eikä jaksa.
Aika kiva. Oho! Tällainen. Kuule autollakin voi driftailla tuolla. Aika hieno. Aika kiva. Vielä kerran. Pitää hommata takavetoa auto, että voi tehdä tällainen talvella. Kerkeekö vielä kerran? Vielä kerkes! Tää on kivaa! Vielä. Oho! Jaha, no niin. Oliko kivaa? No niin oli. Tosi hauska. Häh? Kohta nousee. Ne varoittaa, sieltä kuulutetaan, että kaaret nousee, niin sit kädet pois siitä edestä. Tää oli Kapu tosi hauska. Tää oli tosi hauskaa. Ei oo pakko. Jes, sit voitte ajalla taaksepäin, tuonne kartta aukeaa. No niin. Hyvä. Selvittiin hengissä. Mä menen nyt Maudun kanssa. Nyttiinkö mennään noin kauselle? No nyt kun mennään sinne. Seko oli sun lemppari juttu. No niin, drifti on kokeiltu. Eli toi laite. Olipa hauska. Ihan pikkupoikamainen fiilis, kun saa autolla tolla heittää. 2 minuuttia driftingiä. Niin. Okei, tuossa kommentti tuli, että joo 2 minuuttia hauskuutta ja 32 minuuttia jonotusta. No, sitähän tää on. Heti kun on tällainen vähän aurinkoisempi, mukavampi päivä, niin jonot on pitkät. Kannattaisi tulla siis mieluummin vesisateella tekemään tätäkin hommaa, niin ei olisi jonoja. Mutta tosiaan hauska laite. Uusi laite. Niin ihan tuli poikamainen fiilis muistoon, kun kaverilla oli takatuuppari Toyota Corolla DX, niin sillähän sai tuolla lailla driftailla pitkin Kemin katuja silloin muinoin, kun sitä sai harrastella siellä. Tai ei sitä osaa laillisesti harrastaa missään kaduilla, mutta oli mahdollisuus sitä harrastaa. Eli oli hauskaa. Ei näillä nykyisillä etuvetoautoilla pysty tekemään. Mutta hauska oli. Nyt kokeilen seuraavat vehkeet. Kaspian tuolta haluaisi päästä tonne karuselleihin, niin mennään kattoon karusellit. Ja niin, tässä pitää taas sitten näyttää rannekkeet. Kiitos. Särkänniemi 50. Punainen matto. Tuossa on Tukkijoki. On kyllä sitä mieltä, että meille, jotka täyttää 50 Särkänniemen kanssa, meillä olisi pitänyt saada semmoinen oma erivärinen ranneke, josta erottaa, että on juhlavieras. Nyt meillä on samanlainen keltainen ranneke kuin kaikilla muillakin tavallisilla kävijöillä. Olisi pitänyt olla semmoinen kullanvärinen ranneke meille juhlavuottaa viettäville. No, olen tyytyväinen tähänkin. Oho, boomii, sinnekö sä haluaisit mennä? Katoista! Joo, siinä on tullut se karuselli, on siirtynyt siihen. Se oli ennen tossa missä on nyt tommonen Särkänniemen shoppi. Aipi! Mitä ei? Mihin sä haluat? No en mä tiedä mihin sä nyt haluat, rakas, kun sä tuntuu, että et sä nyt halua mihinkään loppujen lopuksi. Ylhäältä alas. Boomiin. Niin tohon. Pitää katsoa pääseksä siihen.
muutoksia. Tohon tosiaan tullut Särkänniemi tämmönen shoppi. Tossa oli ennen tuo karuselli, eli toi karuselli. Oli ennen siinä. Eli onko tää nyt Keinut tosiaan nimeltä? Kapu, sä pääsit tuon Keinuun meidän tää. Meettekö te siihen? Iskä ei voi tohon tulla, kun isille tulee huono olo. Nyt te voitte mennä kaikki 3 siihen. Mennäänkö siihen jonain? Saaks meistä? Saa mennä äitin kanssa. Te meette yhdessä, joo. Sä pääset, mennään kaikki vierekkäin. No niin, heippa. Mennään kaikki silleen vierekkäin, että sais. No niin! Oliko hienoa? Oliko jännää? Mä en yhtään kiljuankaan huutanut. Eikö? No eikö siellä pidä vähän kiljua ja huutaa? Mä vaan istuin siellä ja lähtelin. No, Mä oon mennä pärskis. sunkaan jonnekin. No mennään kattoo joku seuraava laji. Mennään tonne! Tiedätkö jollekin tonne katsoa? Kun Aurora haluais mennä tossa Tuohon buumiin. No niin, mennään kattoo mikä buumi. Mennään tätä kautta Kapu. Kapu oli pysyreikässä. Sä et pääsekään kulta siihen vielä. Katsotaan, no niin. Jono liikkuu. Hei, näytäkö rannekin? Kiitos. Kiitos. No niin, mene johonkin paikkaan. Mihin haluat mennä? Mene vaikka siihen. Mä voin nostaa. Kato, onko tänne No niin, nyt se kato laskeutuu. kunnolla itseesi siihen, niin alas kun tulee. Noin. Auroran. No moi! Oh hei hei! Wow! Onko jännää? Ottaako vatsasta? Joo. Ensimmäinen tuntui niin. Tuossa se on sun take off. Kohta mennään taas vähän alas. Ai sinne nopeasti vai? Ei, oh my days. Siis toi tuntuu ihan siis se ei fyysistä kipua, mutta semmoista niin kuin ei siis wow. Wow! Mitä? Ei mulla ikään, mä en tiedä miten kohti tekee. Siis aivan niin kuin.
Ei, hyvä. En mä ajatellut, että ei. Ei tullut. En tiedä. Ei tullut, koska oli tuolla. Saatko sä itse? No niin, sähän sait. Mä voin tulla nostaa sut tuolta sieltä ylös. Pääsitkö sä itse? No niin, hyvä. Tuu. Oliko jännää? Ei niin. Eikö? Sitten varmaan tuntuu sieltä. Hei. Oliko hurja, rakas? No, mitä tykkäsit? Oliko hurja? Mitä, rakas? No. Niin, ottaako vatsan pohjasta, niinkö? No, ottiko vatsan pohjasta? Ottiko? Otti. Joo. Oliko jännä? Pelottiko sua? Hei, mennään nyt yhdessä tonne päin, missä on enemmän niitä pienten laitteita. Tää on aika tylsää kapulla. Niin on, joo. Tuossa on hepparausille, lisäkausille. No, mennäänkö tuossa sitten yli tuolla? Reisibussi! Haisiko jo? Okei. No niin, siinä on säidille metri vaan. Se on sitä korjailla. No sinnehän me mennään. Joo, me se oli päällä niitä kaikkia kartioita. Joo, ei mikäs meillä on seuraavana menossa? Mihin me mennään? Ai sinne mennään seuraavana. Mutta nyt mennään ensin näihin autoracing. Kapu haluaa siihen. Sä voisit mennä kapun kaverille. Moi. Kiitos. Sä voit mennä siihen vaikka. Mä tuun tälle puolelle painaan kaasua. Mitä? Miten mä ohjaan? No sä ohjaat ratista. Aha. Turvavyö. Tuu tänne päin. No koska se pitää laittaa. Ai näin. Niin. Miksi näin? Oho. Ai siis näin mun kasvoissa. Tää. Ai näin. Niin. Ai näin. Niin. Mä ohjaan. Miksi tuon pitää painaa? Miksei tää peruuta? Kyllä tää peruuttaakin. Miten? Tätä rattia pitää kääntää sillä ympäri, niin sit sä pystyt peruuttamaan. Ai että tätä kääntää kyllä näin. Niin. Mutta älä nyt vielä kääntele, kun me lähdetään vahingossa pian taaksepäin. Miksi? Mä sitten heti käännän tänne. Oho, se lähtikin heti taaksepäin. Tää tosta väliin. Noniin, ohjaile vaan. Älä törmää tahalla, kierrä tonne päin. Mutta älä törmää tohon, kierrä sieltä perässä, käännä noin tonne. Sitten se on hyvä. Älä törmää reunaa. Tuonne, aja tonne väliin. Siihen. Oho, tuonne. Joo. No niin, nyt tosta välistä. Tuonne. Miksi tää on näin hankala? Ei tää oo hankala. Ei ole löydetty äitiä ja niitä on. Mitä? Tuolla on äiti auroilla. Tuolla on äiti auroilla. Mistä me kyllä ohjataan kyllä näin? Miksi tää
nyt loppuaika. Miksi? No se loppu nyt. No niin oli. Nyt mennään noin. Nyt mennään noin. Mennään sinne. Saiko sä ohjata? Oliko kivaa? Mäkin sais. Mitä? Mäkin sais. Hyvä. Me ei saatu teitä kiinni ollenkaan. Me oltiin niin justiinsa jo koko ajan toisella puolella liikenteen jakajaa, ettei päästy teidän lähelle. Tuolla on kulukku. No niin, pääsitte maasturiin. Joo, lähettekö te safarille? Kertokaa, jos näkyy leijonia ja kirahveja. Häh? Yksi leijona näkyy jo. No hyvä. Kiva. Joo. No niin, valmiina lähtöön. Kesä. Niin. Ja odotaan, jos pitää katsoa, jos on ekstra menee. Niin, pitää niitä kotisesti katsoa tuonne ohjelmaan. Vieläkö mahtuu? Vieläkö mahtuu? Moikka! Sitten vielä tuolla järven puolella ainakin vielä vapaa. Kiitos. Saadaan sitä pikkasen enemmän tasapainoa, niin jos menette vielä sinne. Joo. Jes, kiitos. Olis tässä jo repulle paikkaa? Voi ottaa mukaan tai Okei, no sitten mä otan mukaan, kiitos. Mennäänkö me pyydettiin mennä vielä järven puolelle? Niin se vissiin tasapainon takia, että tää tulee niinku parempi tasapaino. Niin. Rakas. Sisäänpäin. Tässä oli ne yhdet kuvat. Haluatko sä tulla katsomaan Kiitos. maisemia järven viereen? Tästä oli ne yhdet kuvat, missä Auroraa pienenä vauvana. Mitä No voidaan mennä tänään, autoilla vaikka niin seuraavana oli ajamaan Tisin autolla. sylissä. Joo, voidaan mennä tuohon. Autoilla! Autoilla! Moikka, moi, ja tervetuloa Järvi-karuselliin. Muistaakseni kun katsottiin just tää Istuttaa paikoillanne koko ajan. Oikein hauskoja pyörityksiä. Mitä rakas? Missä on meidän takaperi? Ei tuu tänne puolelle istua. Ai niin, mutta nyt sanottiin, että pitää istua paikalle. Nyt täytyy myöntää, että tämäkin alkaa olla jo sen rajoilla, että tulee kun meillä on huono olo. Tää oli huono idea tulla. Ei oo totta. Tää on huono idea. Tää oli. Ai et sä. Tää oli huono idea. Ja tämmönen kevyt pyöriminen ja vielä keinuminen päälle, niin vetää naaman vihreäksi. Tulee huono olo. Oho, ja ei enää vanha jaksa eikä pysty tämmösiin. Pitää olla semmonen kunnollinen hurjalaite, niin sitten maha pysyy mukana, mutta näissä keinuvissa ja pyörivissä ei. Iskä, miksei tällaisessa oo? Miksi tällaisessa tulee huono? No kun isillä tulee näissä keinuvissa ja pyörivissä, niin mulla tulee näissä huono olo. Ai sullakin kun tuli jo huono olo? No voi harmi. Ei possu juna. Paita, kun Roikkuu vähän. Joo. yhtäkkiä täältä. Se on vaan sulla tommonen kesäautomaatio, että kun rupeaa vähänkään aurinko lämmittää ja paistaa, niin rupeaa vaatteet vähän itsestään mukaan putuu. No niin, Kaku menee ekana ja Aurora menee viereen eteen.
saa ratin taakse, niin mulle mahtuu tää reppu jalan. Joo. Saatteko sieltä nostettua turvavyön? Kahutaanko me tänne? Liian leveä pyllyt. Niin, tätä mä ois pelkää, että onko meillä liian leveä pyllyt. Sulla. Meillä. Ei mulla oo. Mulla kysyä äiti takapenkillä. Iska! Joo, kiitos. Iska! No niin. Älä niistä päin. No niin, Kapu, ohjaa. Muistahan ohjata. Noniin. Oho! Ei mennä järveen. Moi Kosto! Hienoja taloja, noi tää on Kärsän katu. Kuunnelkaa. Täällä laulessa. Paljon onnea, iskä ja Särkänniemi. Kato porkkana. Meille onkin järjestetty juhlapääs. Mikä ilo! Oliko Se kovaa? otti meistä kuva. Oo rakas, kun se on vähän meluherkkä tuo meidän meidän. Niin. Nyt voi irrottaa kohta turvavyön. Noniin. Saatteko te itse turvavyö auki? No niin. Hyvä. Sieltä Auroran puolelta pois. Mahtuuko välistä? No niin, kiitos. Mennään possuun! Possuun! Jaha, Kapu haluaa possujunaa. Se oli täällä Kapu. Kapu, possujuna on tuolla. Ai, missä? Tässä. Ai, missä? Täällä on possujuna. Siitä pitää mennä sisään. Haluaisiko Aukku mennä sillä aikaa? Haluaako Aukku mennä sillä aikaa? Mun mielestä vähän lälliä. No niin. Sen takia. Hei! Heippa! Onhan nää nyt Auroralle varmasti jo. No niinkö? No, Nyt syömään. Oliko viimeinen kerta oliko possujuna kova juttu? Se oli ihan ahas. Oli ahasta vähän istua. Haluatteko te mennä tähän? Te voitte mennä tähän vierekkäin. Meidän ei tarvitse tulla tähän ollenkaan. Vai onkohan tähän iso jono? Tuolla ei näytä olevan iso. Sieltä sinne sisään. Ei kun aikuisen kanssa pitää mennä Kapun. Eikö näköjään niin 100? Sitten sun pitää tulla toisena. Iskä satu munkaan. Tää. Mennään yhdessä. Mut jos mä tuun sun viereen. Kato, kun Siis Aukkuhan olisi saanut mennä yksinkin. Joo, mutta ei kai sen ole kiva istua yksinään Joo, tossa. joo, ei. Kapu tarvii aikuisen. Mä haluan teistä polku. No niin.
Tulkaa nyt alaskin sieltä väliin. No niin, Aurora. Näytä. Joo. Kiitti. Kiitti, tervetuloa. Messää sinne matalampaan penkkiin. Haluatko sä, että sitä penkkiä nostetaan tai lasketaan? Yltääkö sulla jalat? Häh? Me voidaan kysyä sitä kohta tuolta työntekijältä. Turvavyö. Etsipä turvavyö. Täällä puolella on toinen puoli. Sitä voi tuosta kiristää, se on vähän samanlainen kuin lentokoneen turvavyö. No. Ja tästä voi pitää kiinni. Halutaanko me mennä ylös ja alas ja ylös ja alas? Pelkästään ylhäällä, näinkö? Eikö se ole mukavampi välillä mennä alas? Lopettaa polkemisen, niin tää kato laskeutuu alas. Ja sitten poljetaan taas kovasti. Missä kapu? Näkyykö kapu? Ei näkynyt. Oho. Tää poli meni jumiin. No, nyt tää loppu. Paina sitä punaisesta. Oota. Joo, saa lähteä. Kiitos, kiitos. No, Aurora lähti pinkoon sinne, jos voi kiertämään. Joo, saa syödä luolla. Jehei! Nyt mennään syömään. Se tulee tästä sitten alas. Joudutko sä kävelee sen alas? Oli aika huono luisto. Onko hirveä? Kaikissa näissä on. Sitähän myös ajattelin, että siellä
Koiramäen puisto, niissä pikkugrilleissä voi olla pienemmät jono, mutta kaikissa näissä isommissa ravintoloissa on jono. No ei tää oo pahakaan. Ei tässä ole pahakaan jono. Ruokatauko. 4 hengen ateria, tai 4 hengen ateriat 4 hengelle hampurilaisateriat. Eli tässä on siis 2 juustohampurilaisateriaa. Ei juusto. Tuossa on ketsuppi. On siinä juustokin välissä siellä. Sitten on 1 kanahampurilaisateria ja 1 tupla ateria, eli siinä on 2 pihviä ja vähän täytteitä. Siihen ranskalaiset ja kolat, eli aika perinteinen tämmönen hampurilaisateria. Niin 4 henkeä yhteensä taisi olla vähän vajaa 48 €. Eli aika loiset, normaalit. Rakas, mitä mä sille teen? Pitää saada paremmin näkyviin, niinkö? Pieni hetki. Kuka voi niistä? No niin, minä kohta. Niin aika lailla normaali sama hinta, mikä perus tämmöisissä hampurilaisravintoloissakin on. Eli ei voi senkään perusteella nyt ainakaan arvostella, että olisi mitenkään ylihinnoiteltua ja ryöstöä. Ihan maittavat hyvät ateriat. Ranskalaiset oli todella hyvät. Aika mauton tää hampurilainen. No, kanahampurilainen on kuulemma mauto. Olisi pitänyt ottaa toi tuplapihvi. Näytti tuo kyllä menevä aika nopeasti, kun se on jo Hirveä syönyt. nälkä. Eli kyllä se ainakin kelpaa. Niin. Ihan toimivaa, mutta kyllä täällä yhden kokonaisen päivän, jos viettää isommalla porukalla ja mahdollisestikin 2 kertaa pitäisi syödä, niin kyllä täällä aika isot rahat saa kulumaan. Mutta eihän täällä käydä kuin ehkä se 1 tai 2 kertaa vuodessa kesässä tällä lailla. Vähän pitempään, useampi tunti olemassa. Että kerran sen pystyy hoitamaan ja pari kertaa. Nyt syömään. Jokaiseen menee 7. Yes, ja se oli Härinkaa. Joo, kyllä. Kiitos. Laitetaan lippi. Mennään johonkin tonne, mihin äitikin meni. Ei, mennään vihreään. Ai sä haluat vihreä. Mennäänkö tonne? Ai Kapu haluaa tänne. Kapu haluaa vihreeseen. Ne on. Miksi tää pitää laittaa? No koska se on se, minkä avulla sä pysyt siellä paikalla. Mennään tällä. Näin. Laitetaan vihreään. Nyt näistä lähtee. Nyt lähdetään. Toista hauskaa. Missä on haukkuja? Tuolla. Ne on tuolla. Kohta lennetään.
laite, missä sä oot ikinä ollut? Ei. Eikö? Koska mä pelkään. Like mamma, but me on film all the other Nyt tää rupee pysähtymään. Mennäänkö siska uudestaan? No ei nyt heti ainakaan. Mennään kokeilemaan jotakin sellaisia, missä ei oo vielä käynyt. Miksi tää tekee vaan näin? No tää nyt laskeutuu. Mut miksi tää tekee vaan näin? Miksi tää nyt kohta aukeaa? Mennäänkö tää itse? Tuutko sä tältä puolelta? Tuu vaan tältä puolelta. Ei me heti kapuudella. Niin, mä puristan ihan täysillä aurolla. Väistykää, iskä. Niin, että jos sun tarvii vähän reenata. Niin, siis kun pitää joka tapauksessa reenata. Niin. Elikkä saat 10 heittoa, tässä on 5 ensimmäistä palloa. Saat valita mihin tähtää. Niin, siis saa heittää mihin vaan. Joo, sä saat valita mihin tähtää. Joo, mä nyt kokeilen tuohon ensimmäisen. Hei, tervetuloa haikuun. Hyvä. Kasvuudessa ei meikkaa takaisin. Oi, lähellä tosi hyvä. Samanlaisia vaan. Tosi lähellä. Hyvä. Oi, tosi lähellä. Sieltä vielä 5. Sun tapauksessa ei välttämättä tarvitse niin paljon voimaa, koska siinä käy vähän silleen, että sit yksi lentää täältä kokonaan alas, kun se osuu siihen täydellä voimalla. Tosi lähellä. Oi. Miksi se aina tuo yksi pitää takaisin? Sieltä vielä. Oho. Noniin, nyt tuli ramppikuu. Ei ne putoo kaikki alas. Ei niitä kaikkia saa millään. Lähellä oli kyllä. No Hienoja niin. yrityksiä, mutta ei valitettavasti tullut voittoa tällä kertaa. Sitten pitää mennä johonkin seuraavaan, vai kokeillaanko vielä lisää? Ei tätä enempää. Sieltä punaisen viivan takaa vaan heitit, eli käsi ei saa tulla yli. Haluatteko Aika puki vaan haluaa kokeilla. No siinä on 4 peliä, niin. Mut pitää osua kapu tonne tohon seinään ja sit tippua laatikkoon. Haluatko sä kokeilla vai kokeileeko äiti? Sitten piti olla sen punaisen riman täällä ulkopuolella. Kokeile vaan. Hyvä yritys. No niin, haluatko Aurora kokeilla vai kokeileeko isi ja äiti? Joo. Eli käsi täällä ja ei kauhean kovaa. Nyt kun meillä jää vaan yhdet, niin... No. Noniin. Aina saa lisää, kun maksaa lisää. Kapurakas varo. Ei, liian kovaa. Mä luulin, että oli tosi vähän vauhtia. Se pitää olla tosi hiljainen. Joo, se pitää olla tosi hiljainen. Joo, ei. Mä yritin panna siihen näin päin kierteen, että se poukku olisi niin kuin... Ei kun me maksettiin jo. Ei enempää. Miksi sun pitää kokata? No, en mä tiedä, mutta mä oon ainoa, joka ehkä jaksaa heittää tonne asti. Mihin vaan koriin voit heittää? Sieltä. Oi, hyvä. Vähän lisää voimaa. Vieläkin vähän lisää voimaa. Oi, se oli lähellä. Yes, vielä viimeinen. Hyvä sieltä lähtee. Ei! Oho, anteeksi. Ei mitään. Hyviä heittoja oli. Haluatteko vielä kokeilla? Ei. No niin, menkähän jonot. Näyttää Pitää näyttää sitä taas. Voitaanko mä taas näyttää?
Kiitos. No niin, mennäänkö me Kapu siihen? Me vaan istun, niin iskä menee tästä yli. Mä vien tän repun. Kato, kun vaikka ton pohjinaista on sama kuin tuo. Niin se ei oo siihen, vaan se tulee ylös. Tää nousee. Ei se nousu se. Voi järjestää. Tää vähän nousee. No se vähän nousee. QR-koodia ja siinä lukee niinku lipputilaus, mutta se on niinku niiden lippujen QR-koodia. No. Pidä Kapusta kiinni. Miksi tuossa näkyy tolle hyvä ja ei? Niin, että kädet pitää olla täällä vaunun sisällä, eli ei saa työntää käsiä ulkopuolelle. Niin. No ettei ne osu mihinkään. Ei niin kuin näy. Niin, eli kädet nyt sisälle. Noin ei juuri sitten saa tehdä. Niin. Nyt lähtee. Nyt lähtee, älä pidä kiinni. En mä pidä kiinni, mä pidän vaan kättä täällä. Miksi? Miksi pidät siellä kättä? Wow! Kauheeta rökkyrystä. Oliko Kapu kivaa? Mennään uudestaan. Ei mennyt heti. Odota. Miksi? Odota, älä työnnä, kun se aukeaa kohta, sieltä kuuluu ääni. Noniin. Minne mennään? Tänne. Tänne puolelle. Noniin, ja tuon. Saadaanko me vähän ajan kuluttua kysyä? Miksi sitä tänne? Mä kävin tornadolla. Joo. No niin. Let's go.
Kapu hurjaa? Äiti rupeaa jo sen näköisen puhaltelemaan, että vissiin rupeaa jo vähän. Ei! Mennäänkö me sun kanssa? Joo. Aurora näytä. Kiitos. Odota, se aukeeko? Noniin. Laita jalat alas ja sitten polvet tuonne rakoon. Pidät jalat siellä ja nojaat eteen ja täältä kiinni. Yritä kädet saada sinne noin. Eli näin pitää nojaa. Häh. Ja varo sitten sieltä roikkumaan. Noin. Sieltä tulee kohta tuolta semmonen no niin, pelottaako? Onko se ollut tässä koskaan? Tää? Tää ensin siirtyy vasta tuohon lähtöpaikalle, että tää ei lähde tästä vielä mihinkään. Sillä lujaa. Tää menee vasta tähän, mistä se sitten kiihyttää, että tää... Pidä vaan kädet siellä, noin. Nojaat siihen ja pidä käsillä kiinni, koska tää vähän kun tää lähtee, niin se kiihyttää sillä tosi nopeasti. Oikein tervetuloa Motogain kyytiin. Huomioikaa, että lähtökiihdytys on voimakas, eli pitäkää kädet kahvoilla ja pää sulattuna eteenpäin. Oikein hauskaa ajoa. Oliko hurjaa? Wow. Wow. Oliko vähän liian pelottava? Oli nopea. Tää oli nopea, kyllä. Häh? Niin, no tää on tosi nopea ja lyhyt. Pääseekö sä rakas? Raportaisi. Ja seko sattu sua selkäänsä? No voi että. No niin, Kapu, nyt tulee. Kiitos. No niin, sitten älä tiputa sitä maahan. No kun se menee likaseksi ja sitä on aika ikävä syödä, jos siinä on hiekkaa. Tuu tänne. Sä voit siitä nyppiä sormella sieltä päältä ja syödä niitä. Kato kuulta tänne. Noin. Tänne. Hyvä. Me ja Aurora Kapu viereen. Nyt on herkku. Katsokaa tänne. Kiitos. Pysyhän sulla lasit päässä varmasti. En mä varmasti tiedä, ne vie mieluummin sinne. No niin, Kiitos.
Ja se on menoa sitten. Nostakaa kädet ilmaan, jos X on teidän lempilaite. Mä varmaan laitan autoon päättyy. Laitat sä, ei voi niin sanoa. Ja kyllä joudut. No yksi sitten kyllä vähän huolella. Sillä on hukkumaan. Olisiko vielä uudestaan? Olisiko vielä uudestaan? Hei, kato Jani! Ota, mä teen kohta stuppi. Kato Jani! Bakkari! Olisiko bakkari? Ei riitä mausbakkari! Melkein! Toi jos varmaan ottuu vastaan tällä haavaa. Onko pelaa uusi? Meinaatko laittaa kengät jonoon? Mä en laita, mulla sukat jo valmiiksi parataan passi. Uudestaan vaan. Eipä päästä. Vittu kyllä me päästä, meillä oli viimeksi toi toinenkin laini oli siellä ihan perällä, se jäi yhden. Se pakaa. Kyllä me päästään. Niinku tossa kohdassa on toi yksi jälkeen. Se on toinen laini. Moikka vaan kaikille sinne X:n jonoon. Vietetään kaikki laut ja irtotavarat täällä laitealueella oleviin lokerikkoihin. Varmistakaa myös, että kengät pysyy jalassa koko ajan. Ne voi ottaa pois, jos tuntuu, ettei pysy. Jos teillä oli olkailuttaiset hiukset, niin laittakaa ne kiinni. Kohta päästi kytiin. Me voidaan mennä tuossa. Ihan siitä raukealla ulvokaudet X:n me voidaan mennä oikein paljon kiitoksia käynnistää mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Hei! Hyvä. Iska, me oltiin katoksessa ja ei enää sada. No ei enää sada. Otetaan se ravioli. Te voit tulla tähän, eteen. No. Joo, mennään. Miksi te ette halua mennä? Koska me halutaan meidän kavereita. Okei, no niin, kiitos. Kuule, kelepaa kyllä.
Hyvät asiakkaat, lähtökiihdytys on voimakas. Pitäkää kiinni ja nojatkaa päänne penkin selkänojaan. Kädet ja jalat on pidettävä laitteen sisäpuolella koko ajan. Kohta lähdetään. Dear customers, the launch is intense. Keep your hands on the bar and hold your head against the headrest. Hands and feet must be kept inside the vehicle at all times. Have a good ride. Kiitos. Mä tein kuolemaa. Silleen taas, että ei saa käsi mennä yli tämän viivan, mutta pitää yrittää heittää tonne mahdollisimman rauhallisella tahdilla. No niin. Jes, eli tonne kun saa yhden kerran jäämään koloon, niin sitten voi sieltä värinmukaisen palkinnon. Ja tosiaan heitot sieltä punaisen viivan takaa, eli siinä saa tulla punaisen viivan yli. Jes. Niin Aurora, sä voit heittää Aurora, eikö? Kapu, heitäks sä? Kapu. Sieltä. Ottaako isi ja äiti? Äiti voi heittää seuraava. Kun ei yhtään tiedä, että minkälainen voima. No tarpeeksi lujaa, että se menee sinne päälle. No. Ei. Oi, hyvä. Kukas on vielä Minä heitän vielä kerran. No niin. Aurora, eikö mä vaan katon missä se punainen viiva on. Oi, no niin. Oi jee, sinisen, eli iso. Vautsi. Hei, tuolla on noita palloja takana ja sitten on possuja ja härkiä. Mikäs sieltä olisi kivoin? Tommosia isoja palloja, niin niitä on koala ja sitten toi kettu ja sitten on myös noita possuja tuo takana tai härkiä. Niin. No kun yksi vaan voidaan valita, niin. Te ette nyt voi valita molemmat, kun yksi pitäisi valita. Pallonko te haluaisitte? No nyt sitten pitää valita mikä pallo. Nyt tässä on vain yksi työntekijä. Eikö tuo koala ole hauska? Eikö koala ole ihana söpö? Otetaanko koala? Joo. No niin, koala valita. Nonni. No. Ei turhaan maksettu yhteensä 50 € näistä kaikista peleistä, että saatiin yksi pallo. Riittääkö vielä 50 €? Menikö meillä enemmän? Meni 50 kun kokeiltiin. Niin kuin mä oon sanonut, että City Marketista saa 30 tai 20 tommosen isomman pelin. Nonni. Mut se on periaate. No niin, kiitos. Kiitos. Täällä on kahva, mistä voi kantaa. Nyt mun pitää kyllä ottaa kuvaa. Ikinä ei olla voitettu näissä mitään. Minne me mennään? En mä tiedä mihin me nyt mennään. No ottakaa, mut pitää ottaa kuvaa. No niin, pidättekö te tätä vaikka sylissä? Ja... Pitäkää teidän välissä keskellä, niin voi äiti ottaa teistä kuvaa. Pidä Kapu vähän. No noin. Ottakaa tällä. Vielä yksi. Hyvä. No niin. Mitä? Onko teillä pomppu? Ei oo pomppu. Eikö? On. Täällä on tämmönen pomppupallo. Niin onko? Onks tää semmonen täytettävä? On ehkä.
Päästäkää edelliset sieltä ensin ulos. Ja sitten sisään. Mitä painetaan? Älä vielä paina mitään ennen kuin kaikki on tullut sisään, jotka on tulossa. Ja sitten voit painaa nuolta ylöspäin. Niin. Jaha, siinä taitaa olla koripallolahjakkuuksia meillä hississä nyt selvästi. Ei ole todellista, mekin yritetään. Kyllä, käytiin kokeilemaan. Ei saa aikaiseksi. Ne on kyllä hienoa. Mulla meni ykkösellä. Oho! Onnea. No niin. Kauhea. Avautuuks tää? En tiedä kummalta puolelta tää nyt auki. Katsotaan. Tuntuuko sun korvissa? Tuntuu. Mulla on vähän sellainen korvat just. Oho, olipa jännä kokemus. No, sieltä puolelta päästään näköjään. No joo, ei tää nyt tullut niin paljon. Nyt me olemme Näsineulassa täällä ylhäällä. Siitä voi mennä kurkkiin ikkunasta nyt ulos. Mitä näkyy? Mitäs näkyy? Mä vähän hirvettää, kun se on Ei se siinä kyllä menee. Ai, onko se toimi, joka nyt jäljittää tätä yhtä valkoa? Joo. Meillä on kilpikonnia. Siellä on kilppareita. Muistaaksä missä me nähtiin kilppareita viimeksi luonnossa? Muistako? Espanjassa. Mikä on tuolla? Ne on tommosia rapuja. Miksi ne on siellä? Ne on puhdistaja katkarapuja. Piikkikala! No niin on. No niin. Päivä ohi. Mitäs tässä meni 7 tuntia? Menikö meillä 7 tuntia täällä? 7 tuntia, 7 tuntia 20, no siis 7,5 tuntia yli. 7,5 tuntia oli tämän päivän saldo. Eli kyllä siinä sai laitteita juosta ja tosiaan laitteita jäi käymättäkin vielä. Että jonotusajat oli laitteisiin sellaista 20 minuutista, ehkä jopa 40 minuuttiin taas olla pisimmät. Ja pahimpiin ei sitten edes menty. Tukkijoki esimerkiksi oli niin pitkä jonosti, kun se vihdoin ja viimein aukesi, että siellä olisi joutunut varmaan tunti jonottaa. Toisiin pääsi taas ihan taukoamatta, kuten viikinkilaivaan 6 kertaa peräjälkeen. Niin, huomaa, että nämä inhokkilaitteet, niin niihin pääsee helposti. Ei, se on ihana. Mun inhokki, mulla tulee niin huono olo viikinkilaivassa, että mä ymmärrän hyvin, ettei sinne kukaan halua mennä. Mikä se oli, missä me käytiin erikseen? Siihen pääsi heti. Mä ei pääse kummakaan käteen. Missä me käytiin erikseen? Mä en enää muista. Oliko se Hype? Niin, Hype. Joo. Mä ei pääse kummakaan käteen. Hype oli hyvä. Se on aina toimiva. Siihen pääsin minäkin tosiaan eturiviin ensimmäiseen vaunuun. Kattokaa, pupu meni tuolla kauheata vauhtia. Tien yli. Sen lisäksi, että aikaa meni 7,5 tuntia, niin rahaakin meni useampi 10 euroa. Kyllä sinne aina saa menemään ruokiin ja noihin peleihin. Saa uppoamaan helpostikin.
No onneksi me saatiin tosiaan pikkusen takaisinpäin sillä, että minun ei tarvinnut maksaa ranneketta, eli saatiin se Särkänniemen juhla niin tämmöisenä tarjouksena ilmaiseksi. Mitä rakas? Ja me saatiin tommonen, pomppupallo. Nyhii, koala-kaveri löytyi sieltä. Vihdoin ja viimein saatiin noista palloheittopeleistä niin joku palkintokin. Harmittavan lähelle päästiin monessa muussa, että olisi saatu palkinto, mutta ei se vaan. Kyllä ne on hyvin suunniteltu nuo vehkeet niin, että ne vie vaan rahat, eikä anna palkintoa. Ei ollut tuuri niissä kohdallaan. Mutta mukava päivä ja ehkä sitten syksyllä vielä toinen käynti sitten. Ai sinne uimaan niinkö? No mä en haluaisi tohon altaaseen kyllä mennä uimaan, on sen verran ruskea vesi. No kato tuota vettä, haluaisitko mennä tonne? No en minäkään. Koska se on ihan roskasta likasta vettä. Yäk. Eli hyvä päivä. Kyllä Särkänniemi on kiva ja toimiva huvipuisto. Mennään yli. Nyt kotiin.